etikettiin. Kaikki suuri meitä tehtiin. Täällä on vaan ihmisiä, teini-ikää ja mä tänne aikuisiin. Me ei olla aatelisia, olla enemmän kuin status ja sukunimi. Meni eilen taas pitkään, ei mua pysäyttänyt mikään. Mä tieleskelen kyyneli, lasken epäonnistumisia. Älä seuraa mua, oon eksynyt. Osakkeet on laskussa, sätkä paperi mun taskussa. Me ei kuuluta mihinkään hoviin, antaa muiden keskenään vaan sotii. Sun ei tarvi mihinkään sopii, ei, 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 ei. Älä odota, astu valospottiin, oot mun henkinen lottopotti. Älä ota sitä pilleri, elämän kuuluu olla trilleri. Me ei olla aatelisia, kruppäärit ei istutettiin. Älä opeta meille etikettiä, kaikki suuri me itse tehtiin. Täällä on vaan ihmisiä, tein ikää ja mä tänne taikuisiin. Me ei olla aatelisia, olla enemmän kuin status ja sukunimi. Katellut sivust, pyytänyt anteeks. Ei kulta lusikkaa suussa, vaan ylähuulessa nuuska. Omenat ei tipu kauas puusta, meidän kulmille ei unelmoitu kuusta. Vaan jalat pidettiin maassa, kun ei me tiedetty muusta. Ei arvo nimi eikä kaulas heilu käädy. Lähin lähiöstä, mutta tiedän mihin päädy. Vaikea mokka tapoja, jotka on päälle jääny. Silloin tällöin saata vetä säädyttömät päädyt. Hakemalla haetaan aina jotain parempaa. Maha täynnä makeaa, silti meitä masentaa. Epävarmaa, alempaa keskiluokkaa. Luottaa voi vaan, että ruottalaiset tulee kuokkaa. Me ollaan enemmän kuin status ja sukunimi. Enemmän kuin postiosoite tai pankkitili. Esikaupungeis pesii, me keiden esi-isit. Ei kuulu eliittiin tai aatelisiin. Tuulipuvut päällä, heitellään ylä vitosiin. Kaikki omalla tavallaan kunnia himosi. Toinen iso diilei, toinen jekku juonimassa. Kaikki yhtä hukaa statuksesta huolimatta. Me ei olla aatelisia, kun pääride istutettiin. Älä opeta meille etikettiin, kaikki suuri me itse tehtiin. Täällä on vaan ihmisiä, tein ikää ja mä tänne taikuisiin. Me ei olla aatelisia, olla enemmän kuin status ja sukunimi. Me ei olla aatelisia, ei meitä tarvi vielä tanssiaisiin. Me pystytään, me kyllä juhliin, muut ilman pukukoodiin. Me ollaan vaan ihmisiä, supermarketteihin eksyviin. Me ei olla aatelisia, olla enemmän kuin status ja sukunimi. Oliko se siinä?